Moikka ja terkut täältä mun pyhältä puulta. Tässä tämmönen mänty, missä on 12 tällaista haaraa ja koitan, että täällä vähän tuulee. Mä pidän vähän tuota kättä, ettei tuule tuohon puhelimen mikkiin, mutta ajattelin tehdä videon, kun on niin kiitollisuuspäissäni täällä, että haluan jakaa sen. On ollut pikkusen haastavaakin tässä, mutta juuri tänään ja juuri nyt on tosi kiitollinen olo ja ihan aika semmoisia perusasioita oikeastaan, että no ihan kiitollinen tästä mun valoasemasta ja kaikesta siitä, mitä saa nyt niin kuin tehdä ja touhuta ja noita musahommia ja siinäkin on tulossa kaiken näköisiä kivoja uusia juttuja, mitkä sitten ehkä näkyy sitten jossain vaiheessa tuolla Astronkin kanavilla. Siellä muutamia meditaatiojuttuja ollutkin, mutta että voi olla, että vähän tulee jotain lisääkin. Yksi sellainen iso juttu oli kun mä olin isolla kirkolla tuossa viime viikonloppuna käymässä. Siellä oli parikin semmoista tilaisuutta, mutta erityisesti semmoinen tilaisuus, mitä järkkäillään niin kuin ympäri Suomea. Ja se oli siis todella ihana. Oli paljon sellaisia valopalloja siellä, jotka jako sitä omaa osaamistaan ja omaa sitä erityisosa-aluetta tässä meidän yhteisessä velhokoulussa, niin kuin mä silloin kesällä joskus käytin sellaista termiä. Sitten kun siitä lähdin kotiopäin, niin mietin, että jaa, että kun mulla oli toi auto tuolla rautatieasemalla, että mitenköhän mahtaa sieltä penkasta, kun oli satanut lunta niin paljon, että saanko mä sitä, ja mulla ei ollutkaan lumilapioa. Ja no, oli lapiot loppunut kaupasta siitä Prismasta, missä sitten Malmilla olin, niin semmoinen lasten lapion sitten hommasin siellä, mutta eipä siellä sitten hirveästi ollutkaan siinä kohdassa. Ja seuraava haaste oli sitten, että kuinka mä pääsin tänne kotioon, että kun oli sitä lunta sitten tullut aika reippaasti ja ajattelin, että pääsee niinku keskellä yötä sitten niinku lumitöihin. Hämmästys oli suuri, kun huomasin, että joku ystävällinen sielu olikin käynyt pihan auraamassa sitten traktorilla. Se oli siis jotenkin siinä hetkessä tuntuu, että kuin joku enkeli olisi ollut asialla. Tuossa kävin sitten vähän, mulla oli yksi epäilys, että kuka saattoi olla, ja kävinkin tuossa vähän pyörähtää sitten naapuri luona, niin sitten siellä oli naapuri poika oli sitten käynyt, kun naapuri oli vinkannut, että käys ajaan tuo valoasema hepunkin piha, niin kävin sitten kiittelemässä siitä ja oli aivan ihana kohtaaminen ja jotenkin koen, että nämä kohtaamiset on niin kuin se tänä aikana se tosi tärkeä juttu. Et tuntuu, että kun olisi semmoisesta niin kuin taikaiskusta tämänkin päivän hommelit muuttunut, kun sain vähän aikaa jutella siinä. Ja
niin hän tuntui, että voimaantui oikein ja energiatasot oikein nousi. Niin se vaan on. Aloitin eilen muuten ton Perälän Sampan vuosikurssia tekemään. Silläkin saattaa olla osuutensa asiaa. Ensin mietin, että onko, että täytyy välillä vähän katsoa, että paljonko näinäkin aikoina laittaa rahulia, mutta sitten mä silloin, kun mä sen sitten hankin, niin mä ajattelin, että ei vitsi, että ei ole kyllä paljon. Sitten loppujen lopuksi, kun voi miettiä, että mihinkä sitä rahaa sitten menee, mutta asiat ei sinällään ole kaikki niin kuin mitenkään uusia, mutta että sitä neitä ei aina tahdo muistaa. Että on se sitten mikä tahansa niin kuin väline, mikä muistuttaa siitä, niistä sellaisista ihan perusasioista. Tai ei ne kaikki nyt mitään perusasioita on mulle, mutta kuitenkin, että on sellainen jonkinlainen niin kuin halu niin kuin vähän tarkistaa aina välillä niitä omia juttuja, toimintatapoja ja tämmöisiä. Saattaa olla hyvinkin syviä vähän niin kuin tämmöisiä ohjelmointeja tai tottumuksia. Ja oikeastaan se, mikä on niin kuin semmoinen aika... Laitetaan hanskat käteen, sen verran alkaa olla. Niin rauhoittuminen ja luonnossa oleminen, niin kuin nytkin mä tässä, en mä kauhean kaukana, tää talo on kyllä ihan tossa vieressä, mutta tähän kun nojailen tähän mäntyyn, niin tuntuu ihan, että tämäkin nostaa näitä mun energiatasoja. Ja totta kai ulkona bioenergiaa, praanaa, kiitä, mitä täällä on, niin ladata. Joo, kauheasti tämmöisiä astroasioita nytten tässä myöskään ei tule. Tänään on kyllä tarot ilta sitten tulee YouTubeen kanssa, mutta joo. Oli ihana kans tuossa, kun pitkästä aikaa aurinko paistoi kanssa, että se jotenkin lataa. Ja mä uskon, että se lataa kyllä ihan myös, ei pelkästään sillä, että se tuo hymyn huulille tai iloisen mielen, tai ainakin näyttää tuovan, että sisäsyntyisesti ihan kaikki tulee, mutta että mä uskon, että siinä on ihan oikeastikin jollain lailla semmoista jotain, mitä en tiedä, mitä se niin kuin tähän järjestelmään tuo. Saattaa olla, että jossain kohtaa ne asiat selviää sitten, että tämä on myös kiva, kun täällä on näitä aika paljon kaikkea eläimiä. Mä en edes oikein tiedä, mutta tuossa oli, nyt tulin tuon kaverin kanssa kerran, käppäiltiin tuosta tämän talon. Tultiin tänne
takapihalle, niin olisiko ollut koppelo, mikä lähti tuosta lentoon. Että täällä on ihan tämmöisiä lintuja ja sitten oli pihassa kaikkea. En tiedä mikä, täytyisikin varmaan katsoa, että mikä eläin siinä oli mennyt kolme poikasen kanssa. Että oli, voi olla, että oli ehkä supikoira. Mutta se on niin kiva, kun täällä on näitä metsän eläimiä, jotka tässä pyörii tässä ympärillä. Että kyllä täällä on ilveskin nähty kuulemma jossain lähettyvillä ja semmoista. Joo, tämmönen verkkane luontopläjäys täältä ja ehkä se suurin sanoma tässä on, että voisinko löytää päivääni jotain kiitollisuuden aiheita. Se voi joskus muuttaa hyvinkin sen päivän kulu näinä. Tiedätte kyllä minä, eli aika haastavina aikoina. Paljon rakkautta ja iloa, valoa ja siunausta sun päivääs ja nähdään taas sitten seuraavalla kerralla. Moi!